täältä? Löytyisikö täältä Niilo? Löytyisikö täältä Niilo? No niin. No niin, morjesta. Sieltähän tuli Otappa niillä nuo elokuvat tuolla. Joo. Kiitoksia. Siinä on vähän Niilolle elokuvia. Ja kiitoksia vain. Siinä on sitten juu, kaaret ja... Mitä? Morjesta vaan kaikille täällä näin. Niilo piässä tässä työmatkalla oli, niin ajattelin, että viehän nyt Niilolle nämä pilikkivehket. Ja katsotaanpas sieltä vielä niissä. Siinä on sitten irtojikejä. Niin. Joo, ei mitään. Kiitoksia niille pääsee, vain tuota, näin. Niillä piässä ja Niilo sitten niin aloittamaan pilikkimisen. Joo. Onko tässä mitään järviä lähellä? On tossa ihan muutamat paikat, pääsee ihan hyvin. Siinä on hyvät paikat. Joo. Saadaan hyvät setit, niin ollaan jo Veeten kanssa mietitty, että niin. Varmaan sitten kun on kunnon jäät, niin tehdään joku pilkkivideo. Mitäs Niilo, ootko kinkut on syöty? Joo, kinkut on syöty ja kaikki on ihan... Joulut on vietetty. Joo, joulut meni ihan mukavasti. Seuraavassa uusi vuosi sitten. Joo, katsoa mitä uutena vuotena sitten. Joo. Ei tässä mitään. Joo! Tiellä vielä otetaan tämmöset... Loppumeiningit ja minä lähden tästä jatkamaan tuota Urjallaan työhommi. Menkää töihin ja Niilon kanssa vielä loppukättely tuossa otettu ja katsotaan seurataan sitten Niilo, että milloin se Niilo lähtee pilkille ja rupeaa repimään niitä kunnon ahvenia. Ahvenkilon siika otetaan ensimmäisenä. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.